Joo, moi. Eli katsotteko noista taustaäänistä? Ne on jostain ohjelmasta. Varmaan Murhamysteeristä. Joo, mutta mä aloin tekemään Super Pet Shopin kanssa videoita tälle kanavalle. Käykää tilaamassa mun oma kanava. Xotton LPS. X Xotton. Ja sitten LPS. Mä vaihan sen sitten. Mä ilmoitan tuohon kommentteihin, että miksi mä sen sit vaihan. Kun mä tiedän. Ja mut käykää tilaamassa mua. Niin. Ja tilatkaa Super Pet Shopia. Joo, mutta mä alan tekemään Super Pet Shopin kanssa tänne siis videoita. Eli mun omalle tilille saattaa tulla Super Pet Shopin kanssakaan myös videoita. Mutta tällä tulee eniten, koska tää on meidän yhteinen kanava. Ja niin. Joo, eli katsotteko tosta äänestä. Mä katsoin äsken Murdohin Murhamysteeriä. Hyvä ohjelma. Mutta joo. Sori, jos tosta videosta tulee hieman lyhyt. Mut joo, mä ja Super Pet Shop tehdään siis tällä tilillä noita yhteisiä videoita. Ja niin. Ja mä en ole varma, ollaan me sitten ulkona sisällä niillä vai ollaanko me junassa vai missä me ollaan. No, ehkä on sellainen expressbus, jolla me mennään sitten varmaankin. Mä vaihan sormen. Ja sori kun tää tälleen keikkuu, koska mä kuvaan puhelimella nyt taas pitkästä aikaa. Tai no, en pitkästä aikaa. Tää heiluu siis vaan ihan sairaasti. Mä voisin itse asiassa laittaa tän näin. Mut sittenhän nää mun kuoret tästä näkyy. Ehkä nyt vaan kuitenkin näin. Joo, ja käykää kattoo mun vaihtopetsivideoita. Ja tilailkaa noita heti kun mun tulee joku 30 tilaajaa. Tai sit 20 tilaajaa, mä en muista onks mulla 20 tilaajaa. Mut 30 tilassa tulee tälle tilille sekä mun Xotton LPS:lle spessu. Mutta heti kun tälle saadaan 10 tilaajaa, niin heti tulee spessu, koska tilaaja alkaa olen jo silloin ihan maksimimäärä. Eli mua kattoo 10 ihmistä. Ja mä tiedän siitä. Ja joo, eli mä Xotton LPS mä siis vaihan sen, koska ne ei antaa mun vaihtaa sitä ja se on ihan tylsä nimi. Niin mä vaihan sen. Mä vaihan sen varmaan tänään tai huomenna. Mä laitan tohon alas sitten. Ja Super Pet Shop ei nyt oo paikalla, koska kello on sen verran, että niin, mut kun kello on jotain. Mä katon tosta koneesta. Täältä. Mä katoin Se on 21.06. Eli 6 minuuttia yli 9. Eli toskipas meillä on. Kun nyt on sunnuntai ja huomenna on koulu, ihan tylsää. Mä vihaan oikeasti koulua niin paljon. Joo, sori, tää siis välillä tarkentaa. Joka on ihan outoa. Joo, mutta käykää tilaan Super Pet Shopia ja Xotton LPS:ää ja tilatkaa ihmeessä tätä. Nyt se jäi mun. Niin käykää tilaamassa myös tätä. Kun katsotte tätä videota nyt tällä, niin käykää tilaamassa tätä. Mä tilaan Xotton LPS:llä ja Super Pet Shopkin tulee nyt tilaamaan. Mikä tuolla on? Niin, tulee tilaamaan tätä. Koska me ollaan tän tyypin omistajat. Joo, mutta me nähdään varmaan tiistaina Super Pet Shopin kanssa. Mä oon varmaan silloin sen kanssa. Ja tai sitten huomenna tulee varmaan video. Tai sitten tulee tänään illalla tulee vielä joku ilmoitusvideo. Mut
Vähän sovinuttaa. Okei.